Moro! Täällä Vuohive pelaa nyt Pokemonia. Pokemon Gota. Katsotaan millä se tulee. Mennäänkö tuolla Frostlassilla vai mitä? Mennään tuolla Frostlassilla. Katsotaan noin. Nyt saadaan isku siihen. Sargeen vedettyä. Noin. Suojako? Hei, se otti kopiin. Sitten meidän saada toi Shadow Ball. Äkki. Kun mä baittaan. Yes. Se luuli, että mä saan Shadow Ballin. Mä baittaa siihen. Mä en saanut oikeesti. Tässä ei varmaan suojaa. Jes, suojas. Se voi suojan pois. Tää paurun mittassa. Meitä lantulla. Noin. Ei tosta tarttis sieltä. Mikä isku toi? Onks toi joko sähkö vai ruoho vai mikä? Mikä on toi? Kyllä mä saan sut surffi. Mun on pakko suojaa tän, jos mä haluan saada ton alas. Kun toi pangaro, joo. Mä sieltä tän. Jos mä saan surffiin vedettyä. Tohon Marovakkiin. Jes. Vitsi, mulla toi pangaro. Toi hävii tolle. Jes. Hieno koppi. Suojaanko noin? Mitä mä teen? En siltä. Mitä? Se oli noin superefektinen. Toi kakkasuoja. Jos mä haluan voittaa tän, toi on aika heikko. Mä oon aika heikko tolle. Niin toivottavasti voitetaan tää peli. Jos saan noin slashin tohon. Se on hyvä juttu. Kato, vitsi se suojas. Ei. Katsotaan, voitako mä tän. Ei. Mikä mä oon, onks sillä, palistiko se toisen? Ei. Ei palistunut.